Moi! Olen Anu Fiilispajasta ja voin auttaa monilla tavoilla sun yritystä menestymään. Teen Fiilispajassa monipuolista viestintää ja yritystapahtumia pitkällä kokemuksella, kädet savessa ja käytännössä. Rakennan esimerkiksi nettisivuja, Facebook-sivuja ja markkinointia, muita sosiaalisen median ratkaisuja tai vaikka sähköisiä uutiskirjeitä. Jos tarvit apua esimerkiksi yritystarinan kirjoittamiseen tai lehtimainoksen tekoon, niin nekin onnistuu. Viestinnän lisäksi järjestän erilaisia ja erikokoisia yritystapahtumia. Hoidan tapahtuman suunnittelun, markkinoinnin, varaukset ja ilmoittautumiset vaikka alusta loppuun tai sitten osittain, ihan miten sovitaan. Joka tapauksessa sä voit olla rauhallisin mielin ja luottaa siihen, että Anu hoitaa. Kaikissa tekemisissä on tavoitteena, että sekä sinä, sun asiakkaat että minä ollaan tyytyväisiä ja hyvällä fiiliksellä. Suosittelen, että käyt kurkkaamassa Fiilispajan nettisivulla, jossa asiakkaat kertoo, mitä mieltä ne on mun tekemisistä. Soita tai pistä mailia, niin jutellaan lisää.